Pakkanen hellitti tänään sen verran, että Ketolan strutsitilan strutsit saivat kirmata ulos hankeen. No, nyt strutsi miettii varmaan sitä, että onko tuo valkoinen aine tuolla semmoista, että sinne uskaltaa laskeutua. Ja aina niin kuin lähestyy kurkkaamaan vähän sen, että mitä niin, sitä tapahtuu. Se kävi äsken nyt katsomassa tuolla, että mites ne hänen naisensa siellä voivat. Suti, tyttöjä, onko näin? Nämä on tyttöjä, joo. Ja siis ei ole pelkoa siitä, että se nokkasee? Kyllä on pelko, että se nokkasee. Joo, se on olemassa tässä koko ajan, kyllä. Minkä takia myös minun kannattaisi ruveta strutsin, tai kenen tässä suomalaisen pitämään strutseja? Edut ovat seuraavat. Eli nyt puhutaan ekologisuudesta, äärettömän ekologinen eläin. Tarvii hirveän vähän ruokaa kasvaakseen. Vesijalanjälki äärettömän pieni, hiilijalanjälki tosi pieni. Tämä on nyt tällainen niin kuin vähän parittelutanssi, että nyt ne on hyväksynyt meidät tähän ja nyt ne houkuttelee meitä tänne näin niin kuin parittelu-hommiin. Oho, olen hyvin otettu tästä huomiosta, kiitoksia, mutta mä nyt en täällä osallistua siihen mitenkään, mutta siis harvinaista, että näkee tällaista. Kyllä, mutta ehkä tämä on tätä uuden vuoden riemua nyt sitten. Ja kestääkö tämä niin kuin monta tuntia tämä show? Ja sitten sinulla on siinä strutsinmuna, mikä no sen niin, funktio on? Tämän mä nyt toin tähän, koska tästä kun keskusteltiin, niin sä olit vähän pettynyt, kun ei meillä ollutkaan pikkupoikasia. Niin kuin ne on niitä kevään juttuja. Ne on niitä kevään juttuja. Just. Ja nyt mä annan sulle strutsinmunaa. Saanko kysyä, mitä minä teen strutsinmunalla? Sinä aloit nyt hautumaan tätä. Just. 39 päivää. Pidät sen tasalämpöisenä ja kosteudesta myöskin pidät huolen. Ja sitten siitä mahdollisesti syntyy pikkupoikainen. Siis se ihan oikeasti voi syntyä? Voi syntyä, jos lämpötila ja kosteus on oikeat. Okei. Eli minulla ja strutseilla on sama ruumilämpötila? On kyllä. Joo, kyllä. Hieno. Eli minä otan tämän varovasti. Kiitos. Mielellään kuulen sitten lopputuloksen myöskin. Mutta jos sieltä tulee strutsi, niin minä kyllä palautan sen teille. Kiitän kokemuksesta ja tuon sen teille. Mä ajattelin, että siitä tulisi maikkarin uusi lemmikki. Ei lemmikki, vaan logo. Me hylätään pöllöä ja otetaan strutsi tilalle. Hyvä. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. No harva on noin vetovoimainen kuin Mika. Niin. Tykkää ihmiset ja linnut ja kaikki. Niin, onko sekin hiipumaan päin kuitenkin? No, kateellisen panettelua. Mutta niin, uutisista nyt näkemiin.